Tuossa vuorossa tämmösen Volvo V40 2013 voimalli. Oikea takarenkaan laakerin vaihto. Se on ei hirveänä ääntä kuulu, kun pyörittää tosta kovempaa, mutta se on pientä tikitystä kuuluu, niin siinä olisi ihan laatulaakeria. Tuommoinen metikkä. Siinä on mikähän tuo oli tuo anturi, en nyt muista sitä, mutta tuommoinen. Se on hyvä, kun ei tarvitse prässätä tätä laakeria, se on itse sitten tässä navassa kiinni, niin tää on näppärä vaihtaa. No niin, täällä on hommansa edistetty ihan hyvin. Jarrut on saatu pois, palat ja satula ja levyjä. Sitten olisi enää tosi tympiässä paikassa on tommosia, aivan tälle näytetty. Tuossa olisi tuossa on ensimmäinen, sitten tuolla on toinen. Sitten tuolla toisella puolella, mutta niitä ei oikein näy. Tommosia torksipäisiä. 5-vitosella torksilla lähtee tommonen pois aina niinku nuo tosi ruostoisen näköisiä, että saa nähdä miten nuo irtoaa. Sitten tuossa on tommonen liitinkin tuolla. Ja pitäis saa pois. Se tulee niinku sitten tuohon. Joo, eiköhän tämä. Katellaan vähän ajan päästä. Nyt te osat tästä neljästä pultissa niin 3 pois. Tuo ja tuo, ennäis tuo. Tää antaa vähän sille tuommoista ja sitten vähän lämpöä niin lähtee. Tää lämmitys on hyvä kikka. Jos on ruosteisen pulti, tällä lähtee heti. Torikko pikkusen koneella pyöräyttää. Kyllä lähtee. A few moments later. Laakeri lähti tosi helposti irti. Ja vähän kun sai pultit pois, niin pari kertaa vasaralla näppäsi tuohon. Niin sieltähän se putosi. Tää pitäis vaan saada tää jarrulevy tää suojakilpi. En tiedä miten se on tuossa oikein kiinni. Ne vähän sieltä rakoilleen toivotta. Joo. Nyt vetäistä tällä teräsharjalla porakoneeseen liitettynä tuommoinen. Kyllä. Sitten vaan tuo kiinni. Vetoja. Siihen se meni paikalleen nyt uusi laakeri ja täältä sitä sitten kiristellään tuolta takaa, mä en tiedä. Näkisikö tänne mitään? Tuolla on yksi ja tiedät, tuolla näkyy toinen. Siellä näkyy yksi ja tuolla alhaalla näkyy yksi. Tuo vähän löysällä vielä tuo, niin menee ihan avata käsinkirraa aluksi kiinni. Saa vähän tympiä täältä takkaa tämä, ei oikein. Nytkin pitää kameran kautta katsoa, että se menee oikein tuohon. Joo, tää onhan tämmöstä, mutta sinne se meni. Sitten vaan levy ja satula ja palat kiinni, niin siinähän se onkin sitten. Siinä kanssa alkaa olemaan paketti kasassa. Liukutapit tonne enää ja liukutapit paikalleen ja toinen vielä
rasvata. Testejä jolla laakerivaihdon jälkeen. Ei kyllä mitään ihmeellistä kuulu, että hyvin pelaa.